Moi, mä oon Elina Suomesta ja mä olin just tuolla Perthin Swan Riverillä Wild West Chartersin risteilyllä. Toi risteily voi olla 80 minuuttia tai 40 minuuttia. Ja tosiaan kun se on tommonen pieni laiva, niin he hyvin tuntee kaikki, jotka on mukana. Ja tosiaan sillä voi mennä aivan noita rantoja pitkin, josta näkee sit kaikki luksusasunnot myöskin. Siellä voi nähdä myös paljon villielämää, eli me nähtiin delfiineitä uimassa aivan siinä laivan vieressä ja kotkia, ja sitten myös sillä pidemmällä risteilyllä voi nähdä merileijonia. Ehdottomasti suosittelen tätä kyllä, jos Perthissä vierailee.